Rautavahri Leijokoulun Lappikselta, terve! Tässä videossa meillä on esittelyssä Ionin Hardcap. Vesiurheilussahan kypärän käyttäminen on äärettömän suositeltavaa kahdesta eri syystä. Ensinnä tietysti, että se suojaa sun kallon. Jos rannassa käy jotain, lauta tulee päin näköä. Esimerkiksi itse olen alkanut käyttää hydrofoilin ja strapless-laikkareiden kanssa oikeastaan aina kypärää, kun tiedän, että se todennäköisyys, että se lauta sieltä sinkoa johonkin suuntaan, on varsin suuri. Miksen käyttäisi sitä twintipillä? Hirveän hyvä kysymys. Pyrin jatkossa skarppaamaan. Mutta tosiaan, se on se yksi isoin syy kypärällä, että sattuu mitä tahansa, niin se suojaa sun kallon. Toinen, mikä sitten vesiurheilukypärässä on hyvä suojata, on korvat ja tärykallot. Eli silloin, kun meille tulee isku kyljelleen, eli poski kautta korva osuu lujasti veteen, niin se veen paine saattaa tehdä vaurioita tärykalvoihin. Ja siksi vesiurheilukypärässä pääsääntöisesti löytyy tällaiset korvaläpät, jotka suojaa sitä sun korvaa siltä, että ei kävisi hassusti siellä vesillä. Ionin tuoreimmissa hardcapeista löytyy säätö, eli pystyy löytämään jopa sellaisen koon, mikä voi olla päässä myös neopreenipipon tai hupun kanssa. Toki tätä ei voi taata, että jokaiselle sellainen koko voi olla vähän siinä niin kuin välimallin koko, että täytyy, mutta monelle istuu kyllä sillä lailla, että pystyy käyttämään. Esimerkiksi on suositellut monelle, että vaikka laittaa aavistuksen reilumman kokoisen kypärän ja sitten kesän lämpiminä aikoina laittaa vaikka puffin, jonkunlaisen huivin sinne alle, mikä istuttaa sen kypärän hyvin päähän, että sitten sen saman kypärän saa vielä sitten neopreenihupun tai neopreenipipon kanssa päähän silloin kylmemmillä keleillä. Sellainen on Ionin Hardcap. Ja valikoimissa on erinäisiä malleja. On olemassa tätä komforttia välillä. Meillä on selektio. Kannattaa kysäistä, mikä meillä milloinkin on. On olemassa paljon eri värejä välttämättä. Ja todennäköisesti meillä ei aina kaikki värit ole, mutta pyritään, että olisi enemmän kuin yhtä väriä varastossa. Niin ei muuta kuin viestiä tulemaan sähköpostilla, yhteydenottolomakkeella, WhatsAppilla, Telegramilla, Facebookin Messengerillä. Totta kai voi vaikka soittaakin meille. Katsotaan vähän sen, että mikä se olisi sulle se oikea kampe, mitä meillä tälläkin hetkellä löytyy. Ja laitetaan sitten kypärä tulemaan, niin ei kai kuuppaa. Hei, kiva kun jaksoit katsoa videon loppuun asti. Ja kun nähdään rannalla, niin tuu, mikä se hihasta, jutellaan lisää. Kiitos!